Nyt ei ehditä käydä läpi. Ei millään saada käytyä tätä kaikkea. Se kuitenkin... No niin, nyt ei ehditä käydä läpi. Käydään alueella läpi. Saada. No nyt käydään Nyt ei ehditä käydä läpi. Nyt ei ehditä käydä läpi. Nyt ei ehditä käydä läpi. Opetuksen kieleen on ilmestynyt läpikäymisen sanonta. Tuskin lienee opettajaa tai kouluttajaa, joka ei joskus tätä fraasia käyttäisi. Sanonta saattaa olla siitä peräisin, että jossakin vaiheessa opetettavaa asiaa on alkanut kertyä liikaa. Niin, meillä onkin vähän kiire, nyt ei ole aikaa paljon, niin käydään äkkiä läpi nämä asiat. Tässä on siis kysymykset, niihin perehtykää kotona ja sitten tuosta nuo suoritusvaatimukset, jokainen tietää mitä pitää tehdä. Ja otetaan tähän näin, niin myöhemminkin tähän mitä tulee, niin tässä on kirjat. Opetuksesta on tullut kilpajuoksua ajan kanssa. Siitä, että opettaja ehtii käydä läpi kaikki asiansa, on tullut laadunmerkki. Tämä on tosi tärkeä, mutta meillä ei ole nyt aikaa käydä tätä tämän tarkemmin läpi. Opettaja tuntee syyllisyyttä siitä, jos hän ei ehdi käydä läpi kaikkea tärkeää asiansa. Ja entäpä ne opiskelijat? Ihan surkea kurssi. Opettaja kerännyt käydä kuuliakkaan läpi noista asioista. Niin, no täytyy sitten itse lukea ne läpi. Jälleen kerran. Mitenkäs oppimiselle käy, jos asioita vain käydään läpi? Läpikäyminen on vaan semmoista vilkaisua ja taakseen jättämistä. Läpikäymisen pedagogiikka on pintapuolisuuden hyväksymistä. Läpikäymisen pedagogiikka saa opettajan kiirehtimään. Niin, meillä onkin vähän kiire nyt. Niin, meillä onkin vähän kiire. Niin, meillä on kiire. Läpikäymisen pedagogiikka saa opiskelijan painottamaan vain suorittamista. Ja asiat sitten unohdetaan pian tentin jälkeen. Läpikäymisen pedagogiikassa asioita ei opita syvällisesti. Opiskeltavia asioita ei sisäistetä. Asioiden merkitys ei avaudu. Oppimista ei valitettavasti tapahdu ollenkaan. Läpikäymisen maailma ei ole kestävää. Se on oppimisen väheksyntää ja tiedon kertakäyttökulttuuria. Mikäli läpikäymisen pedagogiikkaa ei saada pysäytettyä, mitä siitä seuraa? Mitään ei ole onneksi vielä menetetty. Läpikäymisen pedagogiikalle on olemassa vaihtoehto. Ei puhutakaan enää läpikäymisestä, vaan asioita aletaan käsittelemään. Suomen kielessä käsitteleminen tarkoittaa omaan käteen poimimista ja asian tarkastelua sekä työstämistä omakohtaisesti. Korvataan läpikäymisen pedagogiikka asioiden työstämisellä ja syvälliseen ymmärtämiseen pyrkivällä työskentelyllä. Oppimista edistävässä opetuksen kielessä aluksi käsitellään, seuraavaksi perehdytään, pohditaan yhdessä, myöhemmin työstetään, syvennytään, rakennetaan käsitystä. Kokeillaan, otetaan selvää, tutkitaan, harjoitellaan, arvioidaan kriittisesti, annetaan palautetta, mallinnetaan, yritetään ymmärtää. Opetustilanteessa vain yksinkertaisesti työskennellään opiskelijoiden kanssa yhdessä asioiden ymmärtämiseksi. Heitetään turha kiire ja asian paljous yksinkertaisesti roskakoriin. Asioiden ymmärtäminen vaatii aikaa ja syvällistä pohtimista. Näitä meidän tulee tarjota opiskelijoille. Meidän pitää arvostaa sekä opettajan että opiskelijan työtä. Meidän pitää arvostaa opetettavaa asiaa. Emme saa antautua pintaoppimiselle ja asioiden pois suorittamiselle.
Asioiden hyvän oppimisen kautta maailma rakennetaan toimivaksi. Ihmisten hyvinvointi ja hyvä olo lisääntyy. Läpikäymisen pedagogiikka on osa koulun piilo-opetussuunnitelmaa. Se vahvistuu ja pysyy voimissaan aina, kun opettaja jälleen kerran lausahtaa. Opetusalan ammattilainen hylkää läpikäymisen niin sanana kuin tekonakin. Mitään ei ole onneksi vielä menetetty. Läpikäymisen pedagogiikalle on olemassa vaihtoehto. Ei puhutakaan enää läpikäymisestä. Asioiden